Tämä on ilman muuta poliittinen päätös ollut. Suomi liittyi rahaliittoon samasta syystä kuin me liityimme Euroopan unioniin. Me katsoimme, että elättyämme vuosikymmeniä mahtavan Neuvostoliiton varjossa, mikä joskus tuntuu hankalalta, niin nyt oli mahdollisuus kirkastaa Suomen geopoliittista asemaa, eli kertoa kaikille, että me olemme aina katsoneet olevamme osa Länsi-Eurooppaa, haluamme olla osa Länsi-Eurooppaa ja siksi liitymme Euroopan unioniin. Se on meidän luonnollinen viitekehys. Samasta syystä Suomi halusi olla myöskin Euroopan unionin ytimessä, tai kaikissa ytimissä, kuten pääministeri Lipponen aikoinaan sanoi, ja niistä merkittävin ilman muuta on EMU, eli rahaliitto. Yleinen käsitys näyttää olevan, että euroalueen velkakriisi heijastaa valtioiden holtitonta käyttäytymistä ja liiallista velkaantumista. Ja se on osa tarinaa. Se pätee vaikkapa Kreikan osalta, osittain Portugalin kohdalla, että on ollut liian suuria budjettialijäämejä ja viisi on veisattu ehkä vakaus- ja kasvusopimuksen vaatimuksista, eli siitä, että budjettialijäämä pitäisi olla alle 3% bruttokansantuotteesta vaikkapa. Mutta kyllä tässä nyt suurempana tekijänä taustalla oikeastaan on rahoitusjärjestelmän ylilyönnit tai se tosiasia, että monessa maassa, josta hyviä esimerkkejä ovat Irlanti ja Espanja, pankit ovat rahoittaneet aivan tolkutonta kiinteistökeinottelua, yksityisen sektorin ylivelkaantumista ja sitten kun se kiinteistökupla on puhjennut, niin on syntynyt romahdus, josta pankit eivät ole selvinneet, vaan ne vastuut ovat siirtyneet valtiolle eli veronmaksajille ja sitten valtiot ovat vuorostaan olleet maksukyvyttömyyden partaalla. Kriisin torjunta. Mikä se oli, rutto tai kolera, että siitä voi valita. Euroopan unioni on pyrkinyt valvomaan jäsenmaiden budjettipolitiikkaa. Siihen se mielenkiinto on kohdistunut. Siinä on onnistuttu huonosti ja se ehkä ei ole loppujen avaintekijä. Sen sijaan unioni ei ole valvonut pankkien toimintaa, vaan rahoitusvalvonta on edelleen puhtaasti tai näihin päiviin asti ollut jokseenkin puhtaasti kansallisella tasolla, mikä ei riitä silloin, kun on yhteinen raha ja integroitunut pankkitoiminta. Keskinäiset riippuvuudet ovat erittäin suuria yli rajojen. Silloin tarvitaan ylikansallista pankkitoimintaa ja tämähän on se tematiikka, josta nyt puhutaan. Mutta toinen ongelma tässä on se, että Euroopan viranomaiset eivät ole huolehtineet siitä, että pankkijärjestelmä olisi siedettävä hyvässä kunnossa. Kyse on eräänlainen valuvika siinä, että se on ymmärrettävä, että vaikka Euroopassa otettiin käyttöön yhteinen raha, niin ei kuitenkaan haluttu alistaa talouspolitiikkaa laajasti ylikansallisen tason päätettäväksi, koska me olemme kuitenkin erilaisia ja kukin haluaa varjella kansallista itsemääräämisoikeutta ja se on täysin mahdollista näin tehdä. Mutta on määrätty alueita, joissa nämä keskinäiset rajat ylittävät vaikutukset ovat niin suuria, että on pakostakin harkittava sitä, että päätösvaltaa siirretään yhteisötasolle. Pankkeja koskeva politiikka on sellainen alue, että siltä osin, ja tämähän on se syy, minkä takia nyt ollaan rakentamassa tällaista pankkiunionia, koska on todettu, että jos on yhteinen raha, joka johtaa siihen, että pankkijärjestelmä integroituu, syntyy yhä enemmän yhteistä pankkitoiminta-alueella, niin silloin tarvitaan myöskin ylikansallista yhteistä valvontaa, kriisienhallintaa ja näin edelleen. Euroopan unionilla oli no bailout-sääntö, joka tarkoittaa, että kukin vastaa omista velvoitteistaan. Tämä on perussopimukseen kirjattu ja siellä jopa pitää sisällään kieloon sitä vastaan, että komissio tai muut jäsenmaat eivät saa rientää sellaisen valtion avuksi, joka ei kykene velvoitteistaan suoriutumaan, vaan silloin pitäisi toteutua sijoittajavastuu. Se pulma, johon törmättiin keväällä 2010, oli, että pelättiin, että jos syntyy hallitsematon konkurssi tavallaan tai tällainen maksukyvyttömyys Kreikan osalta silloin, niin se olisi voinut aiheuttaa niin suuria tappioita ympäri eurooppalaisessa pankkijärjestelmässä, että olisi syntynyt eskaloituva pankkikriisi ja sitä myötä lama koko Euroopassa. Täytyy sanoa, että se on ehkä vähän surullista tällä hetkellä, että euro pysyy pystyssä ei niinkään suuren innostuksen ansiosta, vaan siksi, että kaikki tietää, että jos tämä romahtaisi, niin seuraukset olisivat katastrofaaliset niin taloudellisesti kuin poliittisesti. Ja näin ollen tuo pelko antaa kyllä sitä päättäväisyyttä sitten niin poliittisille päättäjille kuin Euroopan keskuspankille. Ja näin ollen noin ei tule tapahtumaan. Eurooppatiedotus.fi